Apelle, siellä on kaikkea hyvää. Äiti! Ei maksa hirveesti. Se on hyvä. Täällä on tällainen käppelytila. Terve, sä oot meidän eka asiakas. Terve. 12.08 avattiin tänään Apulantamuseo. Onnittelut Toni Virtanen ja Sipe Santapukki. Kiitoksia. Kiitos. Tai kahvilahan me vasta avattiin. Niin, totta. Pelkkä kahvila toistaiseksi. 12.08 aika tarkka aika. Tuliko se tuosta päivämäärästä suoraan, että nyt pitää ottaa jostain koppia tuohon päivämäärään? Kyllä tässä on pitempi historia ja näiden, me uskotaan numerologiaan ensinnäkin, ja 1, 2 ja 8, kun ne esiintyy oikeassa järjestyksessä, niin se on ollut, oliko se vuodesta 92 vai peräti 91. Vai 91 asti kulkenut mukana. Jos tarkkailette Apulanta-julkaisuja, jo niitä varhaisimpiakin, niin tätä maagista yhdistelmää voi sieltäkin löytää. Ja tämä on myös fanaattisimmille Apulanta-perheenjäsenille. Voi vihjata, että tällä on myös yhteys tähän Mikon hyväksymä leimaan, joka on joka ikisessä julkaisussa, mitä me on ikinä tehty. Että ne, jotka tietää, ne tietää. Eli tavallaan, jos haluaa tähän Apulanta-mytologiaan ja mystiikkaan perehtyä enemmän, niin siinä sitä haastetta sitten. Tämä Mikon hyväksymä... Mikon, anteeksi, mä aina unohdan, siellä on se H-välissä. Mikon hyväksymä. Löytyykö tämä leima nyt jostain täältä kahvilastakin sitten? Jos olet ostanut jotain, niin huomannet siinä kuitissa tietyn merkin. Tietysti sä olet korruptoitunut toimittaja, sähän saat kaiken ilmaiseksi. En ole vielä ehtinyt ostoksille. Kuinka monta asiakaspaikkaa tässä kahvilassa on? Sata näin, että onhan niitä. Siis avajaishätseläjässähän meillä nyt on... Mä laskin jopa... 27. No joo, mutta sitten kun laskee terassit ja muut, laskin senkin. Niitä on siis 38. Oho! Mutta perussetappihan meillä on semmoinen... 16, että puhutaan aika tällaisesta pullan tuoksuisesta pikkukahvilasta. No alkuun tämä on viikonloppuisin auki. Onko siinä vaiheessa, kun museo aukeaa 9. päivä syyskuuta, tarkoitus laajentaa aukioloaikoja? No ei välttämättä, johtuen siis siitä, että mehän tarvitaan tätä tilaa vähän niin kuin itsekin. Ja me istutaan teidän toimistossa. Istutte meidän kyllä neukkarissa. Tämähän ei ole neukkari, vaan tämä on tämmöinen Paronien pöytä muutenkin, mutta anyway, kun meillä on treenikämppä tuossa samassa, niin se jotenkin vähän ehkä sotii sitä vastaan, koska treenaaminen on kumminkin semmoista aika intensiivistä ja tietyllä tavalla intiimiäkin toimintaa, että siinä hiotaan vielä neitseellisiä kappaleen aihioita, niin se olisi ehkä vähän ikävä, jos siinä pyörii sitten semmoista jengiä, mitä ei itse tunneta, niin me tosiaan tarvitaan tätä tilaa itsekin, niin sen takia vielä rajoitellaan tätä aukioloa. Ja muutenkin, kun tämä nyt ei ole varsinainen business kuitenkaan meille, että tämä on tämmöinen hauska juttu. Meistä on aika siisti olla kahviloitsijoitakin nykyään. Niin tämä on auki perjantaista sunnuntaihin ja se on sellainen spesiaali juttu, että siinä tavallaan säilyy semmoinen tietty eksklusiivisuuden tunne, että tänne ei ihan aina pääse. Mutta voisin sellaisiakin tilanteet tulla tietenkin, jos nyt ajattelen, että tämä avataan perjantaina vaikka 12 ja me lähdetään keikalle 1, niin siinä on sellainen hieno tilanne, että me vilkutellaan tuosta keikkabussin ikkunasta terassiasiakkaille, että hei nyt sitten me lähdetään ja he jää juomaan tänne kahvia. Niin. Kysyn vielä tästä kahvilasta. Sehän oli viime vuoden huhtikuussa, kun ostitte Senaatti-kiinteistöltä tämän Hennalan komentajan talon. Mitäs kaikkea täällä on nyt tehty? No, täällä on tehty paljonkin kaikkea. Tässä on tämä meidän hieno päämaja. Museon puolelle on tehty mittavia saneeraus- ja erikoisrakentamistöitä. Oletko itse ollut tekemässä? Olen, kyllä. Ja paljon ollut talkoovoimaa. Ja ollaan saatu paljon apua. Et siitä tietenkin tosi lämmin kiitos. Paljon on palannut rahaa tähän? No, kuka näitä nyt laskee? Onneksi meillä on helvetin menestyvä rockibändi. Ja toi on aina toi kysymys, että paljon on palannut rahaa tähän. Että jos raha olisi se, mikä periaatteessa määrittelisi asioita, niin sitten pitäisi mennä politiikkaa tappelemaan toisten puolueiden kanssa kaiken maailman budjeteista. Että onneksi me ollaan rockibändi ja voidaan tehdä kaikkea siistiä. Mm-hmm.